Hei ja tervetuloa kyselytunnille. Tänäänkin puhumme politiikasta yleensä, monesta erilaista teemasta, kansanedustajan työstä ja tietysti vieraasta Laura Huhtasaaresta itsestään. Tervetuloa Laura tänne, mukavaa kun pääsit paikalle. Kiitos oikein paljon ja moi kaikille. Aloitetaanpas heti oikein ajankohtaisella teemalla, eli gradu ja plagiointikohu, joka on aikamoissa mediapyörityksessä ollut viime viikot. Mitä itse ajattelet tästä asiasta tällä hetkellä? Mitä ylipäätänsä haluaisit sanoa ihmisille, jotka ovat seuranneet tätä teemaa tuolta lehdistä? Niin. No, mä nyt olen itsekin vähän lukenut sitten, että mitä lehdissä on kirjoitettu. Ja esimerkiksi viimeksi mä näin, että siellä tämmöinen plagiointitutkija kirjoitti, että gradut nykyään pistetään esimerkiksi tämän turnitohjelman läpi jo esitarkastuksessa. Ja sitten jos siellä havaitaan puutteita, niin sitä käytetään ohjaukseen ja korjaukseen. Ja tietenkään minullahan nyt ei 600 vuotta sitten ole ollut tällaista mahdollisuutta, että olen ollut sitten yksittäisen graduohjaajan varassa. Ja tietenkin näitä kaikkia yksityiskohtia 600 vuotta sitten tapahtuneita asioita on vaikea muistaa, mutta sen tosiaan muistan, että minua ohjeistettiin niin, että tuli välttää graduihin viittaamista, koska niitä ei pidetty tieteellisesti pätevinä. Että riitti, että primarilähteet merkitsi, ei sekundäärilähteitä tarvinnut laittaa, mutta luonnollisesti jokainen gradun tekijä haki kaikki gradut, mitkä liittyi sinun aiheeseesi ja katsoi, että miten gradut tulee rakentaa ja miten asioita tulee ilmaista graduissa. Niin kuin jokainen tutkija, joka aloittaa tutkimuksen, niin hakee kaikki vastaavat tutkimukset ja kirjallisuuden ja muun. Niin, mutta nyt tietenkin sitten mediassa mukavasti jokainen kirjoitusvirhekin, niin siitäkin tulee otsikko ja siitä on mukava riepotella. No mitä ajattelet ylipäätänsä tästä pyörityksestä? Se on nyt ehkä vähän jo rauhoittunut, mutta... Niin. No, tämä on nyt sitten taas on huomattu, että siellä gradussa on puutteita, niin kaikilla tavalla, millä tavalla pystytään lyömään, niin tämä on nyt sitten yksi tapa nyt sitten pitää Huhtasaari aina jonkun kohun keskellä. Mutta nyt odotetaan yliopiston tuomiota sitten, eikö näin ole? Niin, no katsotaan, miten asiat etenee. Joka tapauksessa taidat olla jatkossakin tuolla mediapyörityksessä. Ainakin jostakin aiheesta. Aina jostain aiheesta. Varmasti ihan omista puutteistanikin johtuen. Ja sitten varmasti myös ihan näistä, että kun on jotakin mieltä, mitä median mielestä ei saa olla, niin sehän on tietenkin sitten heille semmoinen jatkuva kohun ja pöyristelyn aihe. Näin on, mutta jätetään graduasia tähän. Joo. Tällä hetkellä eduskunta kamppailee sote- ja maakuntauudistuksen kanssa. Ja sieltä kuuluu aika negatiivisiakin arvioita siitä, että onko vaaleja ylipäätänsä tulossa ja mitä valinnanvapaudelle kuuluu ja näin edelleen. Miten itse arvioisit tällä hetkellä? Onko uudistus syntymässä ja millaisin vaurioin? Niin, no toi, mä nyt, nyt mitä sitten vähän on vuotoja tullut ja mitä asiantuntijoita on kuunnellut, niin maakuntavaalit todennäköisesti ei tule. Et se on aika selvä asia. Ja tosiaan kun nyt on niin kuin itsenäisen Suomen historian suurimmasta uudistuksesta kysymys, missä kunnilta viedään päätösvaltaa valtiolle, koska eihän maakunnilla ole edes verotusoikeutta, niin se itsehallintohan ei näissä maakunnissa tule toteutumaan tavalla, millä tavalla sen pitäisi toteutua. Että katsotaan miten jatkossa, mutta tällä hetkellä ei näytä kovin hyvältä. Ja sitten tämä valinnanvapaus, että jos me avataan meidän sote-asiat, niin meidän pitää noudattaa siinä sitten näitä EU-markkinasääntöjä. Ja sehän nyt tarkoittaa sitä, että esimerkiksi valtiotuen kielto kuuluu tähän pakettiin. Ja jos EU-toimielimet sitten jälkikäteen katsovat, että olemme laittomasti antaneet valtion tukea, niin sekin voidaan periä korkoineen takaisin, joutua maksamaan se takaisin. Joten kyllä yleensä viisaat ennakoi tilanteita niin, ettei joudu tämmöisiin tilanteisiin. Että kyllä nyt ihan pitäisi ottaa malttia ja tehdä tämä rauhallisesti. Ja tehdä se niin itse asiassa kuin perussuomalaiset. Kun me lähdettiin tähän sote-uudistukseen ja perussuomalaiset olisi ollut hallituksessa, niin se pitäisi tehdä siinä järjestyksessä ja sillä pieteetillä, mikä oli tarkoitus, eikä niin, että nyt vain väkisin
oli tulokset mitkä hyvänsä. Eli siis sekin riittäisi, että hallitus tekisi sen hallitusohjelman mukaisesti tämän uudistuksen, koska nyt toimitaan täysin toiseen suuntaan. Kyllä, kyllä, että siinä hallitusohjelmassa on paljon myös hyviä asioita, joita ei noudateta. No, perussuomalaiset ei puolueena suostu asettumaan oikealle eikä vasemmalle. Ainakin me sanomme, että me sijaitsemme ikään kuin erilaisella ulottuvuudella. Mitä ajattelet itse asiasta? Mihin sijoittaisit itsesi? Oikealle vai vasemmalle verrattuna puolueen ajateltuun mediaani äänestäjän tai mediaani jäsenen? Niin, toi mediaani on ihan hyvä termi sinänsä. Ja sitten puhutaan myös kultaisesta keskitiestä, mutta kun aina tiedät, missä se sijaitsee. Että se on aina välillä vaikea haarukoida, mutta toi oikeisto ja vasemmisto on niin vanhanaikainen. Se on niin vanhanaikainen ajatus käsitellä poliittisia puolueita, kun nyt meillä on niin kuin globalismi ja sitten on kansallismielisyys. Et meillä on niin kuin valtioiden itsemääräämisoikeus ja demokratia ja kansan kuunteleminen. Ja sitten on tämä globalismi, mikä tarkoittaa harvainvaltaa suhteessa tähän hajautettuun valtaan, mikä tietenkin palvelee kansalaista parhaiten ja valtioita parhaiten, niin on tämä harvainvaltaan, jossa sitten niin kuin korporatismi ja muu moraalikato pääsee helpommin vallalle. Että kyllä meillä on nyt ihan erilaiset haasteet kuin se, että ollaanko me oikeistoa tai vasemmistoa. Että meidän pitää taistella sen puolesta, että suomalaiset saa jatkossa päättää, mihin omat verovarat käytetään. Että nythän EU haluaa monilla eri keinoilla ottaa vaan rahaa jäsenvaltioilta, myös sellaisella niin kuin yhteisöveroa ja muuta, että jäsenvaltiot ei pääsisi päättämään niistä rahoista, mihin niitä käytetään. Ja sitten kun vielä muutenkin päätöksiä halutaan tehdä yhä enemmän vahvistetulla määräenemmistöllä, missä sitten Italia, Saksa ja Ranska saa päättää ja pieniltä valtioilta, kuten Suomi, ei kysytä mitään, niin sehän johtaa sitten siihen, että EU ottaa rahat, kerää rahat kansallisesti, mutta kansallisesti emme saa päättää, mihin niitä käytetään, ja kohta emme saa päättää edes siitä, mistä nyt päätämme. Joten kyllä tässä me tarvitaan nyt niin kuin kansallismielisyys pitää nostaa, että itsenäisten valtioiden Eurooppa, sitä meidän pitää puolustaa. Ja jos nyt vielä kuitenkin palataan tähän oikeistoon ja vasemmistoon, niin kun kansallisesti kerätään rahat, niin ne tulee kansallisesti käyttää, ja minä haluan pitää huolta jokaisesta suomalaisesta. Oli kysymys sitten ihmisestä, joka kykenee elättämään itsensä tai ei kykene. Eli me kannatamme sitä vanhanaikaista hyvinvointimallia, missä jokaisesta suomalaisesta pidetään huolta ja se ihmisarvoiseen elämään jokaisella suomalaisella on oikeus. Niin tämä on minusta sellainen asia, että haluan pitää kiinni. Niin ehkä siinä on vähän vasemmistolaista henkeä, mutta kuitenkin sitä oikeistosta on hyvä ottaa se puoli, että me kannustetaan yrittäjyyteen, koska me tiedetään, että rahat tulevat viennistä ja yrittäjiltä. Oikein hyvä vastaus. Lukuisten kyselyjen mukaan poliitikon ammatti ei sijoitu kovin korkealle kansalaisten arvoasteikolla. Poliitikot ovat sellaisia ja tällaisia ja mälläävät meidän rahoillaan, me eivätkä saa kuitenkaan mitään aikaiseksi. Mitä itse sanot tästä? Ovatko poliitikot noin yleisesti kaksinaamaisia valehtelijoita vai onko sielläkin paikalla ihan kaikenlaisia ihmisiä vai mitä sanoisit kansalaiselle, joka on tätä mieltä? No tietenkin tulokset puhuu puolestaan. Mun mielestä tämä sopeutumiseläke oli nyt viimeksi aika niin kuin osoittava esimerkki siitä, että koska kuitenkin mitä sopeutumiseläkkeen saajia, niin se tulee loppumaan jossain vaiheessa, koska 2011 jälkeen eduskuntaa paljon eivät nauti, tule koskaan nauttimaan sitä sopeutumiseläkettä, tai olisi tulleet nauttimaan sitä. Joten siinä mielessä oli aika erikoista, että joo, lopetetaan sopeutumiseläke, mutta sitten kahmitaan kaikkia muita etuja kansanedustajille, jotka sitten jatkossa tulevat niistä nauttimaan. Ja sen takia perussuomalaiset ei mennyt tähän mukaan, koska me halusimme osoittaa nyt sen, että me emme halua ajaa omia etujamme. Meidän mielestä poliitikon ja kansalaisen tulee olla samalla viivalla, koska näin se päättäjän ja sitten äänestäjän välinen kuilu pienenee. Et mä ajan yhteisiä asioita, enkä siellä kahmi semmoisia etuuksia, mitä sinä et saa. Eli, mutta tietenkin poliitikothan on
otanta kansasta, että poliitikot ovat yhtä vajavaisia kuin kansalaiset, ja itse asiassakin on lukuisia heikkouksia, ettei ole siitä kysymys, mutta me perussuomalaiset teimme sen päätöksen, että me emme halunneet lähteä korottamaan. Me halusimme poistaa sopeutumiseläkkeen ja me halusimme tehdä sen kansalaisaloitteen hengenmukaisen ratkaisun. Me pidimme siitä kiinni viimeiseen asti. No miten näet, laitostuuko eduskuntaan? Tai onko vaikeampaa pitää yhteyttä kansalaisiin, kun siellä viettää aikaa? Toi on hyvä kysymys. Toi on hyvä kysymys siinä mielessä, että siinä vaiheessa, joka vahva luulee olevansa, niin varokoon, ettei lankea. Koska ihmisen pitää itsekin valvoa koko ajan itseään ja pitää hereillä. Mutta mun oma keino tähän on ollut, että mähän on hyvin välitön persona. Ja mä oon tosi paljon somessa ja mä vastaan niillekin ihmisille, jotka kauheasti pilkkaa ja inhoa mua, niin mä kuitenkin heillekin pyrin vastaamaan ja olemaan, niin mä pyrin altistamaan itseäni jatkuvasti niin kuin kansalle, että mä en niin kuin linnoittaudu mihinkään, että en ole saatavissa, mutta täytyy nyt tässä vaiheessa sanoa, että jos sä oot soittanut mulle tai lähettänyt sähköpostia tai jotakin yksityisviestejä Fasessa, niin ihan kaikkiin mä en enää ehdi, koska nyt niitä tulee niin valtavasti, että jos tulee 30 puhelua päivässä ja niin monta viestiä, niin sitähän mä en enää ehdi tehdä sitä ydintyötä, joten se ei tarkoita sitä, että mä niin kuin kokisin, että mun tarvitse vastata, vaan mä en oikeasti ehdi. Eli se, että ihminen altistaa itsensä ja arvioi itseään ja antaa niin kuin kansalaisten niin kuin sen palautteen tulla ja ottaa se vastaan. Että semmoista teflonpintaa ei pidä itsensä rakentaa. Että se riittää, että mä tiedän, että mä oon oikealla asialla, mutta sillä lailla, että kuuntelee. Eli siis some ylipäätänsä on tuonut aika paljon lisää hyvää tähän demokraattiseen kansalaiskeskusteluun ja siihen, että päättäjien pitää olla siellä läsnä. Joo, ja sitten tämä YouTube-kanava myös, että mä yritän niin kun tulla jatkuvasti viestiä sinne ja olla yhteydessä ja kertoa. Ja nythän myös sinä, Riikka, olet hienosti ottanut tämän YouTuben haltuun, mikä on minusta hieno juttu. Ja itse pyrin sillä tavalla, niin kun, ja sitten mä teen usein vielä ne suorana, että mä niin kun tällä tavalla altistan itseni suoraan, eten välittömästi, joo. No sitten kysymys perussuomalaista puolueesta. Tällaisen on lähettänyt joku kysyjä. Mihin toimenpiteisiin perussuomalaisten tulisi ryhtyä korjatakseen julkisuudessa olevaa mielikuvaa, että se on vain yhden asian puolue? Riikka, onko meillä yhtään semmoista asiaa, semmoista poliittisesti merkittävää asiaa, mihin me emme osoittaneet kantaa? Tuleeko mieleen? No ei kyllä tule. Et silloinkin, jos kysymys tulee uutena, niin kyllähän me siihen kannan rakennamme. Että se on sitten tietysti eri asia, että minkälaista teemoista me olemme julkisuudessa. Mutta niin, ollaanko me yhden asian liike? Siis täällä päässään lähinnä nauretaan yleensä tälle. Että eihän se pidä paikkaansa. Niin just tälle, että kun meillä on... Meillä on niin kuin eläinasioihin tosin, koska mehän ollaan eläinrakkaita. Niin. Sitten me ollaan ilmastoasioihin otettu sellainen realistinen kanta. Niin kuin sellainen, niin kuin, mikä tulokset olisi hyviä, eikä pelkästään, että me vaan halutaan hurskastella. Vaan me halutaan tehdä reilua kauppaa, reilua ilmastopolitiikkaa. Me eläimet on meille todella tärkeitä ja heidän hyvinvointi. Ja sitten tietenkin se, missä me ehkä vahvimmin erotutaan muista puolueista, on toki maahanmuuttokysymykset. Mistä saamme koko ajan lisää tukea Euroopassa, ja sitten tämä suhteessa EU:hun, että meidän mielestä se euro ei ole fantastista. Meidän mielestä harmaivalta ei ole fantastista ja federalismi. Eli tietenkin tässä asiassa me erotutaan, että tietenkään me ei ole yhden asian liike. Että silloin kun Emma Kari ottaa kantaa päivähoitoon, niin mäkin otan kantaa päivähoitoon, mutta mä olen eri mieltä siitä. Mä olen sitä mieltä, että yhteiskunnan tehtävä ei ole kasvattaa, vaan ensisijaisesti perheiden. Esimerkiksi tämä subjektiivinen päivähoidon rajaaminen, mikä hallitus teki, oli minusta hyvä asia. Koska jos toinen tai molemmat vanhemmat on kotona, niin hyvin riittää minusta 1-2-vuotiaalle 20 tuntia viikossa päivähoitoa, kun eihän ekaluokkalaisellakaan kuin 19 tuntia kouluviikko kestää noin. Tietysti siinä voi olla muutama ylimääräinen tunti riippuen sitten koulutuntikehyksestä. Ja sitten jos on tarvetta, niin sitten saisi sen 40 tuntia, jos on niinku tarvetta. Et me halutaan lähteä niinku yksilöpohjalta ja tarpeen pohjalta, eikä niin, että kaikilla yksivuotiailla olisi automaattinen oikeus 40 tuntiin viikossa päivähoitoa, mikä on niinku ideologinen kysymys sitten vihreille. Eli olen aina ottanut niinku vastakannan, että
Tai sitten, jos on samaa mieltä, niin voidaan ottaa joku samanlainenkin kanta. Mutta silti, oletko huomannut, että esimerkiksi Emma Kärri on monikärkiohjus, mutta Huhtasaari on vain yhden asian ihminen. Eli tämä taas johtuu siitä, että meidän media, se on mielenkiintoinen, että kun jotain asiaa rummutetaan tarpeeksi kauan, niin siitä tulee totuus. Kun tämä vaan tarpeeksi kauan jaksetaan rummuttaa, niin siitä tulee totuus, vaikka se ei olisi totuus. Ja sitten kun media on luonut yhden totuuden, niin eihän mediaväki niin ei millään tavalla halua luopua tästä mielikuvasta, minkä he ovat saaneet iskostettua ihmisiin. Että sen lisäksi, että me teemme järkevää maahanmuuttopolitiikkaa, mikä on Euroopassa kohtalokysymys, niin meillä on myös järkevät kannat kaikkiin muihinkin. Että se kannattaisi kyllä yleensä muistaa, että kun on jossain asiassa järkevä, niin sitten yleensä se niinku heijastuu niihin muihinkin asioihin, että lähdetään semmoinen pragmaattinen näkökulma. Eli ei pidä paikkaansa, mutta siis meidän pitää saada monipuolisempi mediakenttä. Tätä me tarvitaan. Perussuomalaisten ei tarvitse tuoda lisää teemoja, vaan me tarvitaan semmoinen media, joka uutisoi monipuolisesti, yhdenvertaisesti ja tasa-arvoisesti, eikä toimi perussuomalaisten oppositiona. Eli siis oikein mieluusti puhumme maahanmuutosta ja EU:sta erittäin mielellämme, koska niissä meitä tarvitaan ehdottomasti eniten, koska kaikki muut ovat toista mieltä. Mutta puhumme oikein mielellämme myös muista teemoista. Ja erittäin mielellämme menisimme puhumaan varhaiskasvatuksesta tai ympäristöpolitiikasta prime timeissa mediaan. Että ei ole kysymys siitä. Just näin. Ja mehän ollaan siis, me ollaan niin kuin Suomen toivo, mitä tulee maahanmuutto ja EU:hun. Siis me ollaan ainoa Suomen toivo tässä asiassa. Näin on. No, edessä on siis ainakin kahdet, todennäköisesti kolmet vaalit. Ja näistä Euroopan parlamentin vaalit tulevat varmasti ajallaan. Ne eivät siirry Suomen hallituksen mokailujen johdosta. Pikkulinnut ovat laulaneet, että Laura mahdollisesti olisi tuolla Eurooppaan menossa. Mitäs tähän vastaat? Niin, eurovaaliehdokkaaksi. Niin. Joo, no siis ensinnäkin meidän puolueella on välttämätöntä, että meillä on Brysselissä edustus. Koska Brysselihän nyt haluaa jo itselleen oikeuden määritellä, että niin kuin olet huomannut nyt, että Brysseli haluaa, se kello rahat, sillä on valta. Ja nyt jossakin tuolla Brysselin vai Strasbourgissa, siellä on jossain tämmöinen oikeusvaltio, joka sitten sanelee muille jäsenvaltioille, miten heidän tulee toimia, jotta heidän määrittelemä oikeusvaltioperiaate on heille mieluinen, ja sitten he sillä perusteella sitten jakaa rahaa. Ja tässä kohtaa vielä, kun kysymys on meidän rahasta. Siis kaikki raha, mikä me saadaan takaisin, se on meidän rahaa. Millä oikeudella Brysseli pidättää sitä sen takia, että me tehdään joku lainsäädäntö Suomessa? Eli tässä pitäisi nyt niin kuin herätyskellojen soida, ja meillä pitää olla edustus Brysselissä. Meidän pitää saada sieltä tietoa, jotta me voimme tehdä yhteistyötä Suomen eduskunnan kanssa siinä ja meidän omien puolueiden kansanedustajien kanssa. Meidän pitää verkostoitua EU:ssa niiden järkevien ja pragmaattisten ja isänmaallisten puolueiden kanssa. Koska muutos on mahdollinen. Isänmaiden Eurooppa on mahdollinen. Ja meidän pitää olla sitä tekemässä siellä ytimessä. Joten kyllä olen kiinnostunut vaikuttamaan. Ja haluan ajaa Suomen etua EU:ssa, enkä EU:n etua Suomessa. Ja me ollaan ainoa puolue, joka näin tekee. Eli kyllä olen kiinnostunut tästä ehdokkuudesta. No niin, hienoa. Laura on siis kiinnostunut ehdokkuudesta. No, presidentinvaaleista on nyt kulunut jonkin aikaa. Mitenkäs nyt katselet tuonne taaksepäin? Millainen kokemus presidentinvaaleihin osallistuminen oli? Kaduttaako? Ei missään nimessä. Se oli tosi hieno kokemus. Todella, todella hieno, ja oppi tosi paljon. Mahdollisuus kasvaa ja kehittyä. Mitähän ei opi kuin tekemällä. Ja meidän kenttä on ihan uskomaton. Siis oikeasti perussuomalainen kenttä. Siis kyllä se on niin kuin perussuomalainen kenttä on lahja Suomelle. Oikeasti siis se kun ne ihmiset, tai siis kun he haluaa niin kuin Suomelle parasta ja haluaa ajaa niin kuin suomalaisten etua, ja se rakkaus sitä kanssa ihmistä kohtaan ja isänmaata kohtaan on niin vahva siellä. Että se oli aivan loistava. Eli kenttähän sen työnteki. Ja sitten mä niin kuin itse tiedän, ottaen huomioon nyt sen realistisen tilanteen, mikä se oli, että Niinistön paratimarssista oli kysymys, aika pitkälle oli rakennettu jo tämä, niin mä en tiedä, miten perussuomalaiset on tämän paremmin voinut pärjätä. Me tultiin kolmanneksi, siis perussuomalaiset kolmanneksi, ja meidän kenttä teki sen työ. Näin on.
Sitten tuli tällainen puoluetoimintaan ja avoimuuteen liittyvä kysymys. Mitä tästä ajattelet? Olisiko perussuomalaiset valmis avaamaan puolueen suljettuja kokouksia suoriksi lähetyksiksi? No, perussuomalaiset on hyvin sellaisia välittömiä ja hyväksyy itsensä sellaisenaan, että sen takia ne suorat YouTube-jututkin toimii, koska me niin kuin hyväksymme itsemme sellaisenaan. Eli periaatteessa sanoisin kyllä, mutta sitten on asioita, mitkä on salaisia. Esimerkiksi valiokunnassa on joku sellainen asia, mikä on salainen ja sitä ei saa kertoa. Ja sitten jos edustaja esimerkiksi pyytää tukea muilta ryhmäläisiltä tai kysyy puolueen kantaa tai tarkennusta johonkin asiaan, niin silloin tietenkin kyllähän perussuomalaiset noudattaa sääntöjä. Et jos joku asia ei ole vielä julkinen, niin ei sitä saa julkiseksi tehdä. Eli se riippuu asioista. Että varmasti kaikki ne asiat, mitkä on niin kuin pelisääntöjen mukaan voidaan tuoda, niin tässä asiassa kyllä. Mutta useimmiten niissä keskustellaan niistä valiokuntien asioista ja silloin emmehän me voi toimia sääntöjä vastaan. Mutta entä puolueen sisäiset instanssit? Esimerkiksi puoluehallitus, puoluevaltuusto? Juuri näin. Just näin, että sitten on asioita, missä kyllähän niin kuin osakeyhtiössäkin on tiettyjä asioita, mitkä kuuluu olla ihan senkin takia, ettei kilpailija pääse sitten hyödyntämään sitä väärin. Että ei pääse käyttämään tietoja väärin, mutta kaikki ne, mitkä voidaan avata ja on järkevää avata avoimuuden ja läpinäkyvyyden kannalta, niin kyllä me ne halutaan avata. Kiitoksia. Sitten muutama henkilökohtainen kysymys. Näitä on tullut aika paljon. Ensimmäinen. Oletko aina ollut noin rohkea? Niin, en mä koskaan ajatellut, että onko mä kauhean rohkea, mutta ehkä mä sit olen. Oon mä varmaan ollut. Kyllä musta tuntuu, että mä oon pienestä asti tietyllä tavalla. Että kyllä mä herkkä ihminen myös olen. Mutta kyllä mä olen sillä tavalla, että tämmöinen niin kuin utelias mieli, aktiivisen elämän edellytys. Mistä saat tuon voiman rauhallisuuteen, asiallisuuteen ja selkeään ulosantiin? Niin, suhteessa näihin mediaväen. En tiedä, mitä tarkoitettiin. Niin, varmaan just näihin tiukkoihin paikkoihin mä luulen. Mutta siis minua lähinnä ihmetyttää se, että minkä takia mediaväki tai niin kuin muut ihmiset suhtautuvat niin rauhattomasti ja asiattomasti esimerkiksi minun poliittiseen mielipiteeseeni tai minun vakaumukseeni kauhean pilkallisesti tai jotenkin niin kuin heidän, että itselleni niin kun katson heidän kirjoituksiaan, niin tulee vaan olo, että sinä vain olet olemassa väärin. Jotenkin, että niistä saadaan niin kuin merkillisiä kohuja ja pöyristelyn kohteita. Eli lähinnä ihmettelen sitä, että minkä takia nämä suvaitsevaiset ihmiset suhtautuvat minun henkilönä ja minun ajatuksiini niin rauhattomasti ja asiattomasti. Suvaitsemattomasti. Näin. Niin. Juuri näin, että mieluummin niin päin. Että mikäs tässä itsellä on ollessa, kun on oma itsensä? Että sehän se vasta pelottaisi, jos tässä täytyisi ruveta niin kuin miellyttämään muita. Että en mä koskaan ajatellut, että ihmisen tehtävä on niin kuin, että se kenenkään tykkäämistä varten voi olla, koska se on loputon tie. Että ihmisen täytyy vaan olla sitä, mitä sä olet, niin silloin sä pystyt olemaan rauhassa itsesi kanssa. No, puhuit mediasta jälleen. Niin onko politiikka koko ajan enemmän mediapeliä? No media repii elantoaan. Niin nehän tarvii sitä mediapeliä, että kyllähän niin kuin sen takia me tarvitaan se monipuolisempi media, koska tällä hetkellä media nyt toimii lähinnä. Ne repii elantoaan pöyristelemällä perussuomalaisella. Niin me tarvitaan vähän vapaampi media, että ei mitään, että pistetään niin kuin kilpailemaan mediat samalle tasolle. Ja sieltä sitten lähtee syntymään automaattisesti toisenkinlaisia näkökulmia. Nyt puhutaan siitä yhdestä asiasta. Olet puhunut Suomen islamisoitumisesta. Monissa maissa peli saattaa olla jo menetetty. Mm-hmm. Voiko Suomi vielä pelastua? No, Hege Sturhaughan kirjoitti kirjan, että islam on 11 vitsaus. Se on hyvä kirja, kannattaa käydä lukemassa.
Se on, no Suomessa tietenkin vielä meillä on suhteellisen vähän, mutta siis islamhan on ideologia, se on valtio valtiossa. Ja heillä on niinku tämmöinen oma, se on poliittinen se islam myös monella tavalla. Ja he pyrkii niinku tietenkin saamaan valtaa tälle omalle ideologialleen ja oppijärjestelmälleen. Esimerkiksi Ranskassa on näitä menetettyjä alueita hyvin paljon ja muualla niin kuin näkee tämän islamisoitumisen hyvin selkeästi. Ja se on ristiriidassa meidän länsimaisten arvojen kanssa ja meidän kristillisten arvojen kanssa. Ja jos ei me puolusteta kristillisiä arvoja, siis valtiohan ei tarvitse uskontoa, mutta usein ihmiset tarvitsee, koska uskonnothan luo niin kuin merkityksiä elämään. Mutta siinä vaiheessa, kun se uskonto alkaa olemaan niin kuin sama kuin politiikka, että se on niin kuin poliittinen islam, niin silloin se rupeaa määrittelemään ja silloin tulee myös uskon pakko myös muille. Se rupeaa rajoittamaan muiden ihmisten elämää hyvin paljon. Ja jos emme puolusta meidän länsimaista demokratiaa, meidän länsimaisia arvoja, meidän kristillisiä arvoja, niin kyllä islam pyyhkii yli. Näinhän siinä sitten tulee käymään. Ja sen takia, mutta se, että olet varmaan huomannut sen, että me ollaan jopa ruvettu niin kuin suojelemaan sitä islamin arvostelemista. Että me ruvetaan jopa niin kuin lainsäädännöllä asettamaan heitä eriarvoiseen asemaan esimerkiksi niin kuin muiden ideologian ja oppien kanssa. Koska siis se oli ihan normaalia vielä joku aika sitten tämän valistuksen hengessä, että kaikkia haastettiin. Koska sillä tavallahan niitä pystyy hallitsemaan, kun ne ovat, ei ole, mikään ei voi olla arvostelun yläpuolella. Mutta Euroopassa islam on, se on alettu nostamaan niin kuin arvostelun yläpuolelle. Niin silloinhan se saa vapaasti levitä ja toimia ja ottaa valtaa ja tilaa. Ja tätä vastaan pitää oikeasti nyt sitten, onneksi perussuomalaiset uskaltaa ja onneksi nyt Euroopassa on liikkeitä, jotka on lähtenyt tätä vastustamaan. Että sait aika paljon silloin kommentteja, kun mainitsit tästä islamisoitumista eduskunnassa. Joo. Ikään kuin monet ymmärsivät sen niin, että nyt Laura Huhtasaari tarkoittaa taas sitä, että täällä on kalifaatti Helsingin kaduilla. Kun kaikki ymmärrämme, että kysymys on sellaista vähittäistä hivuttamisesta. Esimerkiksi nyt, kun onko Ramadan käynnissä vai käynnistymässä vai mitä, mutta useissa lehtijutuissa on kerrottu siitä, mitä muslimit vaativat Ramadanin aikana toteutettavaksi ympäri Eurooppaa. Esimerkiksi, että kouluissa ei saa olla kokeita. Toisaalta joku ministeri Tanskassa, kun se oli varoitti siitä, että bussikuskit ajavat nälkiintyneinä ja janoisina, joten tästä seuraa turvallisuusuhka ja niin edelleen. Eli tällaiset islamin pienet asiat vaikuttavat meidän kaikkien elämään. Ja sieltä suunnalta tulee jatkuvia vaatimuksia. Ja perussuomalaisia muun muassa erittäin paljon kiinnostaa tämä naisten asema. Se, mitenkä vähittäin erilaiset huiviin tai puhumattakaan muista pukeutumispakoista liittyvät teemat vaikuttavat kaikkien elämään. Eli se, että suomalaiset tytöt kävelevät tuolla joukossa, jossa heidän kavereiltaan vaaditaan esimerkiksi tietynlaista pukeutumista tai he eivät voi osallistua samoille liikuntatunneille. Tämähän koskettaa koko yhteiskuntaa, ei ainoastaan näitä muslimeita. Tämä jää monilta huomaamatta. Just näin. Ja sitten Ranskassa, kun nyt sitten niitä ongelmia on niin paljon ja siellä on niitä menetettyjä alueita ja niin paljon haasteita, niin nyt sitten tehtiin semmoinen, että kielletään kaikki uskonnolliset tunnukset. Eli sitten myös niin päiväkodin opettajalta kielletään se risti tästä kaulasta. Mä en valmis luopu mistään. Siis mä en luopu yhdestäkään perinteestä. Ja mä lisään ristejä täällä joka paikassa, jos se siitä on kiinni. Ja silti vaadin. Nythän mä tein toimenpidealoitteen siitä, että päiväkodeissa ei lapsilla olisi huiveja päässä. Kun sain tietää. Pöyristyttävää. Ajatella. Oh, siis ajatella. Siis. Että Suomessa. Siis. Joo. Niin. Joo. Ajatella, niin ja sitten tuo puulakin oikein järkyttyi siitä, että kuinka niin kuin tämmöisiä toimenpidealoitteita, että totta kai 4-vuotiaalla pitää saada olla huivi päässä ja sitten jos se huivi kesken leikin tippuu ja pieni tyttö säikähtää, että nyt hiukset näkyi, niin tämähän on tietenkin suomalaista kulttuuria tai tämä on sitä rikastuttaa meidän kulttuuriamme, että et mä näen, että huivinkin tarkoitus osoittaa naiselle sen paikka. Naisen paikka osoittaa tällä tavalla. Ja mä en luovu mistään, mä en anna mistään periksi, tää on Suomi,
ja omat tavat. Ja suvivirsikin voidaan olla vaikka joka päivä, jos, jos niikseen tulee. No riittää nyt, että se on kevätjuhlassa. Mutta tarkoitan sitä, että mä en luovu mistään. Ja silti aion vastustaa tämmöisiä uusia tapoja. Tämä ei mun mielestä rikasta suomalaista kulttuuria, että meillä on päiväkodissa pienellä tytöillä huivi. Piste. Olemme siitä ehkä täysin samaa mieltä koko puolue. Mutta tämä, juuri tällaisissa teemoissa niin tuntuu monesti, että perussuomalaiset on aivan toisessa todellisuudessa kuin muut. Mm. Että siis tällaista päivänselvää asiaa, että naisia ei tarvitse laittaa kaavun sisälle, niin pitää selittää täällä ihmisille. Joka on siis aivan päivänselvää meille. Suomessa naiset ovat tasa-arvoissa asemassa. Täällä ei kenenkään tarvitse piilotella itseään mihinkään tai olla osallistumatta uintiin. Joo. Tai mitään muuta. Joo, mutta esimerkiksi kun sä sanoit tälleen, että niinku pikkuhiljaa hivuttaudutaan, että kun mä sanoin sen, että islamisoituu, niin siitä järkytyttiin, että no niin, eihän, että tarkoittaako Laura, että täällä on huomenna kalifaatti? Et, kuinka niinku yksinkertaisesti he niinku vetää niinku mutkat täysin suoraksi? Eikö he ymmärrä? Et siinä vaiheessa, kun he vasta rupeaa jarruttelemaan, kun meillä on 49% kannattaa sarjalakia. Et siinä vaiheessa, kun vasta ruvetaan jarruttelemaan. Tämä on järjettävä siis tämä väestön muutos. Eli siis kun nämä prosentit ovat kaikkien saatavilla. Just näin. Eli muutaman 10 vuoden sisällä pääkaupunkiseudulla vieraskielisten osuus on aivan valtava. Mm. Tässä ei ole mitään, tämä ei ole poliittisesti värittynyt, vaan nämä ovat tilastoja, jotka ovat kaikkien saatavilla. Siitä huolimatta hirvittävän monet ihmiset eivät vieläkään asiaa ymmärrä. Eli kohta me olemme siinä, että on liian myöhäistä. Joo, totta kai. Siis siihenhän tätä on menossa. Mutta kato, kun media on kasvattanut meidät ajatteet, että miten meidän pitää ajatella. Että meidän pitää ajatella, että se on hyvä asia. No niin, kylläpäs verenpaine nousee taas. Olet ammatiltasi opettaja ja ehkä myös työssäsi huomannut koulumaailman muutoksen. Niin mikä on mielestäsi oleellisin suomalaista tai suomalaiseen koulujärjestelmään liittyvä ongelma tällä hetkellä? No nyt mä näen, että tämä eriytyminen. Eriytyminen, että meillä rupeaa oikeasti, että meillä on ollut, Suomen vahvuus on ollut se, että olit se missä tahansa koulussa, niin opetus sen laatu oli tasa-arvoista ja oppimiserot ei ollut kovin isoja. Mutta nyt alkaa nämä koulut eriytymään. Ja sitten tämä työrauha-ongelma myös sitten ne tietyillä alueilla, missä on haasteita, niin eihän se ole mahdollista, että jos opettajalla menee hirveästi aikaa työrauhan ylläpitämiseen, niin silloin se substanssi opettaminen, tietenkin se jää vähemmälle, koska oppituntihan kestää 60 minuuttia, ja jos oppilaat on kilttejä, niin sitten voidaan se vartin välitunti pitää, eli 45 minuuttia niin kuin oppituntia. Niin tässä se, että jos otan, kun meillä koulut lähtee eriytymään, niin tämä tulee näkymään sitten oppimistuloksissa, ja tämä tietysti liittyy siihen maahanmuuttoon myös. Eli meidän täytyy palauttaa opettajille myös auktoriteetteja ja työkaluja, pitää sitä työrauhaa yllä. Ja sitten tietenkin näitä ryhmäkokoja, kokoja on hyvä, että ne on pieniä, koska silloin opettajalla on per oppilas enemmän aikaa. Niin kyllä siellä on niin kuin muitakin haasteita, mutta mä lähtisin nyt ensin siitä, että silloin kun luokassa on työrauha, niin silloin siellä päästään keskittymään siihen ydinasiaan, eli oppimiseen ja opettamiseen. Ja sitten myös koulukiusaaminen, että jos opettajalla ei ole auktoriteettia, että se pystyy puuttumaan näihin koulukiusaamistilanteisiin. Ja ne on aina yksittäisen oppilaan kanssa, on koko elämä. Koko elämä on pelissä siinä silloin. Silloin mä näkisin, että työrauha, mikä vaikuttaa sitten koulukiusaamiseen, sitten koulujen eriytyminen tällä hetkellä. Mä sanon nyt nämä kolme asiaa. Sininen ministeri ehdotti, että naisten asepalvelus voitaisiin jäädyttää säästösyistä. Mitä mieltä olet tästä itse? Mikä olisi ratkaisusi säästöihin? Aseeton kansa on kelvoton kansa. Ei me mistään puolustuksesta säästetä. Ei siitä säästetä. Ei naisten eikä miesten. Ei säästetä. Ja mä oon sitä mieltä, että on hienoa, että miehillä on asevelvollisuus. Ja naiset halutessaan, naisilla on oikeus mennä asepalvelukseen, ne jotka kokee, että on siihen kykyjä ja halua. Niin tämä on oikein hyvä järjestelmä, pidetään tästä kiinni. Ja puolustuksesta, ei perussuomalaiset säästä puolustuksesta. Mihin toimenpiteisiin perussuomalaiset ryhtyisivät sähkön siirtohintojen hillitsemiseksi? Siis tämähän on ollut meillä niin vaihtoehtobudjetissa. Että kun meillä on ollut, nykyinenhän on tämä 7% sähkön siirron tuottokatto, niin perussuomalaiset haluaisi laskea sen 4,5%. Ja perussuomalaiset on muutenkin tämä asumisen halpuutus, että siihen kuluu nämä lämmityskustannukset ja kiinteistöveron kohtuullistaminen.
ja sitten tämmöinen kaikki niin kuin tonttikeinottelun ehkäiseminen, mikä sitten tietenkin myös niin kuin valtuustoissa siihen voidaan vaikuttaa kaavoitukseen. Ja sitten me halutaan vastustaa niitä, jotka nostaa niitä asumisen kustannuksia, kun kyllä perussuomalaiset kokee, että kun mä vertaan esimerkiksi Sveitsiin, missä esimerkiksi niin kuin elintaso on aika kova, niin jos meillä menee kaikki raha asumiseen, esimerkiksi kun 6,7% meillä vaan tuotetaan kivihiilen niin kuin sähköstä, ja jos sekin pitää lopettaa kokonaan, että sekin nyt sitten poistuu, niin sehän nostaa esimerkiksi, niin kuin, otetaan pienipalkkaisen ihmisen, niin se on 20 euroa nostaa sun asumisen kuluja. Ja ne on isoja rahoja kuitenkin, kun koko ajan noita nousee sun asumiset. Että meillä ei voi olla semmoinen tilanne, että sun kaikki rahat menee asumiseen. Ja sitten, että kyllä me halutaan luoda semmoinen, jos me halutaan niitä osaajia Suomeen ja houkutella ihmisiä Suomeen, niin minkä takia Suomesta joku muuttaa esimerkiksi Sveitsiin? Koska niillä on korkeampi elintaso siellä, niillä jää enemmän käteen rahaa. Ja siellä on ehkä turvallista, niin me halutaan turvallisuutta. Ja me halutaan, että täällä on kohtuuhintaisia asuntoja. Tämä sähkönsiirto liittyy siihen, eli perussuomalaiset on tätä ajanut. Tämä on jännittävää, että siis pääkaupunkiseudulla ei ole varaa asua pienituloisella ihmisellä, joka käy töissä. Tai asumisen jälkeen jää niin paljon vähän rahaa. Mutta sitten toisaalta samaan aikaan tänne halutaan maahanmuuttajia, kun taas suomalaisilla pitää siirtymisen tapahtua muualle. Ja sitten puhutaan työvoimapulasta täällä samoilla alueilla. Missä ei ole tavallisella ihmisellä varaa asua. Onhan tämä niin kuin... Mutta perussuomalaiset kyllä tietää tämän ja yritetään pitää asiaa esille ja vaikuttaa siihen. Mutta siis kaikki asiat liittyy toisiinsa. Et maahanmuuttoa ei voida irrottaa myöskään tästä asumisesta. Ei. Eikä mistään muusta. Se yksi asia vain liittyy suurimpaan osaan meidän yhteiskunnan asioita. Just näin. Ja eikö se ollut 30-40% niin kuin toimeentuloasiakkaista täällä? Joo, kyllä. Yli 40% monilla alueilla. Esimerkiksi Espoossa. Ja siis sehän on koko ajan noussut se asumistuki tuen saajista myös. Hirvittävän huolestuttavaa. Niin on, joo. No, sitten vähän lisää tämmöistä aluepolitiikasta. Suomi on iso maa ja sen eri puolilla asuvat ihmiset ei ehkä aina ihan ymmärrä toisiaan. Ja myös ongelmat ovat hyvin erilaisia. Mutta muutama kysyjä oli kiinnostunut maatalouspolitiikasta ja ylipäätänsä maaseudun elämästä. Perussuomalaiset ei halua maaseudun autioituvan tai ruokatuotannon siirtyvän muualle, mutta mitä tämän eteen voisi niinku tehdä konkreettisesti? Jotakin muuta kuin kepulaisittain antaa lisää maataloustukia tai ylipäätänsä siirtää rahaa? Onko jotain muuta? No, kepulaisethan nyt leikkaa niitä 5% maatalousbudjetin. Nythän EU:ssa, tämä uusi EU-rahoituskehys, niin siinähän nyt ollaan niinku pienentämässä meidän omavaraisuutta. Ja huom, niin kuin mä sanoin, niin se on meidän rahaa. Eli perussuomalainen vaihtoehto, siis se on protektionismia. Totta kai maataloustuet on protektionismia ja niin pitää ollakin. Siis mä oon valmis pitämään omavaraisuudesta huolta, koska mahallaan ne sotilaatkin marssii. Se on huoltovarmuus, se on turvallisuuskysymys, se on puhtauskysymys ja se on eläinten oikeuskysymys. Mä pystyn vahtimaan, että meillä Suomessa pidetään meidän eläimistä hyvää huolta. Ja sitten me saadaan syödä niin kuin onnellista eläinten lihaa. Mehän ei perussuomalaiset hyväksy minkäännäköistä eläimeen kohdistuvaa kiduttamista. Että kun me tuolta tilataan kanat, niin onko se ilmastoteko, kun me tilataan jostakin Brasiliasta kanat tänne näin? Ja miten niitä kanoja hoidetaan? Eli siis perussuomalaiset on valmiita panostamaan omavaraisuuteen. Me tarvitaan kaikenlaisia tiloja. Tarvitaan myös keskisuuria tiloja, eikä pelkästään isoja, koska esimerkiksi joku epidemia tai sairaus tulee isolle tilalle, niin sittenhän se myös riskeeraa meidän tätä omavaraisuutta siinä. Niin ensimmäinen ratkaisu on se, että me lopetetaan tämä tulonsiirtounioni. En minä halua maksaa muiden maiden maa taloustukia tai infraa. Minä haluan laittaa suomalaisten kansallisesti keräämät rahat suomalaisten infraan ja suomalaisten maataloustukiin. Ja sitten siellähän voidaan katsoa, että voidaanko me byrokratiaa purkaa tavallaan, että niin kuin helpotetaan
tuotteiden markkinoille pääsyä. Ja se pitää niin kuin kokonaisuuden katsoa, mutta ensimmäinen on se, että me pidetään huolta, että meillä pysyy omavaraisuus. Ja mähän olen itse tämmöinen maaseutufani. Mä muistan, oliko se Teuvo Roskalla sanoa tälleen, että Laura on ihan maalainen, niin sillä on vaan välillä kaupunkilaisten vaatteet. Kumpaas tuo nyt kuuluu sitten? Mä otan välimaastoa. Tämä on välimaasto, ja kun mähän sanoin tälleen, että ei voi olla totta, että kun mä nuorena katsoin mun äitiä, kun hän oli opettaja, että kauheita, kun sillä on noita vekkihameita, niin sitten mä muistin tämän tänä aamuna, kun mulla on tämä vekkihame päällä. Että. Joo, mutta tämä on varmaan välimaastossa. Joo. Sitten tämmöinen viime viikkojen yksi pop-teemoja kuin suomalaisten syntyvyys. Vähenemme kovaa vauhtia ja vastaavasti vieraskielisten osuus nousee koko ajan kiihtyen. Syntyvyys on siellä paljon suurempia maahanmuutta tuo sitten lisää. Millä keinoilla pyrkisit lisäämään suomalaisten syntyvyyttä? Niin. No, tietenkin semmoinen niin kuin toisen maailmansodan jälkeinen baby-boomi, niin tuskin sitä nyt tulee. Että ihmiset ei halua sillä tavalla enää tehdä 10 lasta tai... Emme ole pakottamassa heitä siihen. Emme. Ja ihmiset, jotka ei halua ollenkaan lapsia, kun ei saa lapsia. Et ihmisten niin kuin ajattelu on muuttunut. Että tietenkin kaikki keinot siihen, että me voidaan niin kuin tukea perheitä. Oli sitten kysymys työn tai perheen elämän yhteen sovittaminen ja palvelut perheille. Ja neuvolapalveluhan onkin meillä aika hyvä, pitää huolta siitä. Niin on tietenkin hyviä, mutta mä en niin kuin näe sitä nyt, niin kuin, että meidän täytyy hirveästi... Et niin kuin, jos me vähennytään, niin me vähän vähennytään ja sitten tuetaan perheitä siinä asiassa. Mutta pitää myös hyväksyä nyt se tosiasia, että ihmisten ajattelu on siinä mielessä muuttunut. Että ei enää haluta niin paljon lapsia. Ja mun mielestä Jussi Halla-aho sanoi aika hyvin siinä, että Japanin malli. Sielläkin väestö vanhenee, mutta he käyttää robotisaatiota ja muuta, että ei he niin kuin... rupeaa niin kuin vaihtamaan väestöä sen takia, että syntyvyys on vähentynyt. Mutta tehdään niitä toimia ja kuunnellaan perheitä, että me voidaan tukea heitä vanhemmuudessa. Me voidaan tarjota hyvät elämän edellytykset kasvattaa Suomessa perhettä. Ja siihen liittyy myös tämä elintason kustannukset. No sitten arvokysymys. Miksi äänestit eutanasian laillistamista vastaan? Joo, mä mietin tätä muuten aika pitkään. Joo, mä mietin. Toi oli semmoinen asia, että mä mietin sitä, mutta sitten mä päädyin siihen, että en mä halua, että en mä jotenkin, että mä ajattelin, että en mä halua, että ihminen niin päättää elämästä ja kuolemasta, että saattohoito, ja kuitenkin kyllähän, tai vaaditaan, että joku toinen ihminen päättää siinä, että meillähän on kuitenkin tämä saattohoito, mihin pitäisi sitten kivuton, että mahdollisimman pitkälle sieltä, että kipuja ei saa olla, että sitten sieltä pitää kehittää, että minkäännäköisiä kipuja ei ole, mutta mä pohdin tätä hyvin pitkään ja päädyin tähän, että en pystynyt sitä kannattamaan. Viime viikon olet ollut myös esillä, koska olet luvannut selvittää 1990-luvun pankkikriisin ja laman uhrien kokemia vääryyksiä, niin kertoisitko vähän, mitä tälle hankkeelle nyt kuuluu? Joo, no mä kerron nyt, että just nyt kuuluu. Eli katsotaan, mä oon nyt jättänyt kirjallisen kysymyksen, jossa mä kysyn ministeriltä, hallitukselta, mitä hallitus aikoo tehdä läpivalaistaakseen päätöksen, jolla pankit pelastettiin ja lainanottajissa tehtiin maksumiehiä? Miten hallitus aikoo korvata niille, joiden velat myytiin pilkkahintaan kansainvälisille sijoittajille voitonteon välineeksi? Mitkä valtion tehtävät oikeuttavat omaisuuden yhtiö Arsenaalin toiminnan jatkumisen yhä? Ikuinen selvitystila. Ja miten nopeasti hallitus aikoo lopettaa Arsenaalin toiminnan, että velkojen perintä saadaan viimein lopetettua ja asiat tutkittua uudestaan ja velvoittaa valtion yhteisvastuullisesti korvaamaan yrittäjille ja heidän takajilleen aiheutetut vahingot. Eli nämä kysymykset, odotetaan näihin nyt ensin vastaukset. Eikä nyt kuulitte kaikki nämä kysymykset ja nyt sitten tässä on 3 viikkoa. Kirjalliseen kysymykseen on se aika vastata. Eli mä oon tän nyt jättänyt, tämän pari viikon päässä tulla. Ja sitten sen jälkeen me niin kuin kohta kohdalla edetään tämän asian kanssa. Tämä on vaan sellainen asia mistä minun on niin paljon oltu yhteydessä. Vaikka ei tämä henkilökohtaisesti mua kosketa. Ja itsekin lapsena ja nuorena, niin ei koskettanut mun perhettä eikä mun lähipiiriä, ehkä jotain luokkatovereita, mutta kuitenkin aika kaukainen asia oli silloinkin, että en sitä niin kuin päässyt elämään sitä tuskaa,
mitä moni muu siinä kävi läpi, niin sitä tuskaa on kumminkin mulle niin paljon jaettu ja kerrottu, että päätin, että katsotaan nyt, käydään tämä asia nyt läpi. Sekin on aika jännittävä, että miten paljon naureskelua tämä on saanut aikaan, että tällaista vanhoja asioita jaksaa kaivella. Mm-hmm. Vaikka kaikki tietää, että monet meidän yhteiskunnan esimerkiksi sosioekonomisiin kehityksiin liittyvät ongelmat on nimenomaan käynnistynyt sieltä 90-luvun laman aikaan. Että erilaiset ylisukupolviset tukiriippuvuudet ja monet sosiaaliset ongelmat, jotka siirtyy vanhemmilta lapsille, nehän on käynnistyneet silloin 90-luvulla. Tämä koskettaa kyllä yhteiskuntaa kokonaisuudessa, eikä ainoastaan niitä ihmisiä, jotka tästä erityisesti ovat kärsineet taloudellisesti. Just näin. Mutta onko mitään semmoista asiaa, mikä ei olisi mediaväen miestä naurettavaa, mitä mä oon tuonut esiin? No jos nyt alkaisit vastustaa noita käännyttämisiä tai jotain, niin... Mä sanoin, että jo. Nyt olen eheytynyt. Aion mennä lentokentälle sanomaan, että stop deportations. No niin, viimeinen kysymys sitten. Miten viikkosi jatkuu tästä ja mitä aiot tehdä viikonloppuna? No niin, no nythän meillä on torstaina käsittelyssä tämä kiihottaminen kansanryhmää vastaan, tämä lakialoite. Se on itse asiassa Jussi Halla-ahon lakialoite, mikä hän teki ja se ei edennyt. Niin me tehdään se uudestaan. Se tilannehan on vaan pahentunut. Niin, eli se on torstaina käsittelyssä, katsokaa niin keskustelu siitä täysistunnossa. Ja eli se, ja sitten on kyselytunti, sitten on valiokunnat, ihan normaali rankka viikko. Ja viikonloppuna mä menen pomarkkupäiville lauantaina. Siellä on tää Kari Lilja, hän on uskomaton tykki. Siis hän on rakentanut siis semmosen päivän sinne, niin että siinä on vierailua, sinne jaetaan kiitoskorit. Hän on tehnyt sen niin taitavasti, että onkohan ihan todellinen ihminen, varmaan tiedän, niin tehokas ja järjettömän taitava. Että mä menen pomarkkupäiville, sinne tulee paljon perussuomalaisia, sinne tulee paljon ihmisiä, siellä on hyvä tunnelma ja tervetuloa vähän kauempaakin. Onko yhtään vapaa-aikaa? Ei politiikkaa. Niin kuin mä en edes tiedä, mitä vapaa-aika tarkoittaa, niin. Kun tää on elämäntapa. Niin. Mies ja lapset mukaan ja pomarkku. Niin nimenomaan. Hauska päivä pomarkussa. No, kiitoksia tosi paljon, että pääsit tänne. Ei mitään, kiitos tosi paljon sulle. Ja kiitoksia kaikille katselijoille. Katsotaan, kuka sitten seuraavalla kerralla täällä sohvalla istuu. Moi moi. Moi.